Mitä? No. Missäs me nyt ollaan? Loimaan teatterissa. No niin, mitäs me nyt nähdään? Meijät. Ja sitten tätä teatteria. Niin, esittelettekö te vähän nyt teatteria? Joo. Okei, okay. Mitäs täällä on? Missäs me nyt äsken oltiin? Se on semmoinen meikki. Meikkihuone? Okei. Okay. Mihin me nyt tullaan? Tässä on semmoinen tavara. Varasto. Niin. Onko teille haettu täältä nyt tänään tavaroita? Ei. Se on myös poikien pukuhuone. Okei. Okay. Poikien pukuhuone. Mitäs kaikkea täällä oikein on? Hammastikkuja. Jotain leluja. Ja jalka. Mikä jalka tää? No tossa on. Sori. Täällä on kaikki koreja. Tohveleita ja... Sairaalatarpeistoa, keittiö, laseja, aika paljon, kahvikuppeja, jotain ihmeitä, että tukkakuppeja. Ja tuossa on jotain, jotain karmeita, jotain. Niin, Mitäs tuolla sit seuraavassa huoneessa? Tuossa on semmonen, missä voi pestä kaikkia suteja ja sellaisia. Niin, ja sitten on. Ja tässä on pestä. Mitäs sitten seuraavaksi? Mitäs muuta löytyy täältä? No täällä on tuossa lisätty näytelmien vaatteita ja joo. Kaikkia kenkiä. Semmoisia. Mitä sanoin äsken sanoin? Sitten täällä on vielä paljon muutakin. Pekka on joutunut ole. Tuolla seuraavassa. Niin. Mäkin haluan kokeilla niitä. Mihin te nyt viette mua? Se on semmonen, että siinä on hirveästi kenkiä. Ja sitten siinä ollaan, jos se on näyttämällä. Täällä on ihan pimeätä, ja tohon laitetaan palo. Nyt tuli ihan pimeä. Tuliko sähkökatkos? Ettekö te tuonne katsomoon jo odottamaan, vai oletteko tässä? Tässä varmaan. Viettekö te nyt meidät vielä tuonne näyttämölle? Nyt tulee ihan pimeätä kuvaa, mutta... Hui. Aino. Ehkä jos laittaisit kuitenkin se aku aika pois. Aku. Aino vaan lukee täällä aineita. Aku aika.